siitä vaan. Sotilaat! Noin se aloitti! En tarvitse rauhan häiritsijöitä leirilleni. Anteeksi. Meinaan, ikävää, että näin kävi. Mut kyllä sä tiedät, kun miehet kokoontuu yhteen, niin on ihan pakko tappaa joku. Urheillaan ja syödään makkaraa. Mikä on nimesi? Esimiehesi kysyi sinulta juuri kysymyksen. Onhan mulla nimi. Ja miehen nimi on kuule. Ling, kujois Ling. Hänen nimensä on Ling. En kysynyt hänen nimeään, vaan sinun. Entäs saa? Achu. Achu. Terveydeksi. Mä tapaan itteni. Mushu. Mushu? Ei. No mikä se on? Ping. Oli mun paras kaveri pentuna. Se on Ping. Ping. Aika se kyllä mokottelikin mun. Niin. Nimeni on Ping. Saisinko nähdä kutsuntapaperit? Fasu. Se Fasu. Ai että Fasulla on poika. Hän ei puhu minusta paljon. Ymmärrän miksi. Poikahan on päästään sekaisin. Okei, herrat. Uuden ystävänne Pingin ansiosta vietätte tämän yön keräämällä joka ikisen riisin jyvän. Ja huomenna todellinen työ alkaa. Tota noin. Sä tarvitset vielä harjoitusta.